opetella seikkailun pelejä, voit tehdä näin. Näillä painikkeilla voit valita seikkailun ja pelien vaikeusasteen. Jos haluat jatkaa aikaisemmin tallentamaasi seikkailua, paina tätä. Kun haluat nähdä pisteluettelon, se löytyy täältä. Täältä alhaalta lopetat Muumilaakson juhlat. Ja viimeiseksi äänenvoimakkuuden säädät tästä. Valitse, mitä haluat tehdä. Aloitetaan! Vai siellä sinä olet? Minä en ole ehtinyt herättää muumipeikkoja. Tule, niin mennään yhdessä taloon. Nyt sinä saat ottaa komennon. Minä tähystelen täältä alhaalta. Haha! Kiva olla taas muumitalossa. Tämä on salonki. Huhu. Onpas hiljaista. Vieläkö he nukkuvat? No, heidät pitää herättää. Muumipappa ja muumimamma nukkuvat täällä jossakin. Ehei, muumimamma luulee vain, että minä tönin häntä, jos napsautat häntä tuolla lailla. Miten hän saisi tietää, että talvi on ohi? Ei, muumimamma ei herää, jos napsautat häntä. Meidän on saatava herätyskello käyntiin. Silloin hän ymmärtää, että kevät on tullut. Muumimamma, hauskaa, että vihdoinkin heräät! Herätyskellosi oli pysähtynyt, vaikka kevät on täällä, mutta nyt sinä olet hereillä! Mikä onni, että olitte täällä talossa. Muutoin olisi käynyt huonosti. Meidän on järjestettävä juhlat ystävillemme, ellen nyt aivan väärin muista. Kyllä! Enkä vain minä odota Muumilaakson kevätjuhlia. Kaikkien Muumilaakson asukkaiden mielestä on taas hauska nähdä teitä. Mutta hyvänen aika. Silloinhan minun on alettava heti laittaa asioita kuntoon vieraita varten. Kaikki muu saa nyt jäädä. Voisit ehkä myöhemmin auttaa minua ruoanlaitossa. Lupaamme auttaa sinua, muumimamma. On mukavaa, että muumitalossa on taas vähän vipinää. Katso, muumipappahan nukkuu vielä. Mahtaako herätä pian? Ei, pappa ei herännyt. Minusta tuntuu, että hänen on jotenkin nähtävä tämä uni loppuun asti. Tämä on muumipapan uni. Sinun pitää auttaa häntä lentämään pallolla majakalta kotiin.
Varo lintuja, hemuleita ja lentokoneita sekä avaruusolioita. Viljonkat antavat lisää polttoainetta ja hirvitykset pelästyttävät kaikki olennot pois taivaalta. Ohjaa palloa näppäimistön nuolinäppäimillä ja ammu pois hirvitykset välilyöntinäppäimellä. Kun pääset muumitalolle, niin muumipappa herää. Putosi pallo metsään. Katso, muumitalo on tuolla ja tehtävä on suoritettu. Muumipappa on hereillä. Haluatko palata seikkailuun? Nyt tuli muumipapalle tulinen kiire. Hänen on tehtävä ilotulitus juhliin. Muumipappa, hii, vihdoinkin sinä heräät. Sinä näit kaameaa unta. Kyllä, vähältä piti monta kertaa. Se oli melkein painajaisunta. Mutta onko talvi jo ohi? Kyllä, kevät on saapunut ja muurahaispesät kuhisevat auringossa. Kaikki Muumilaakson asukkaat ovat hereillä ja odottavat innolla juhlia, jotka te olette luvanneet. Kautta häntäni. Silloin on papalla paljon tekemistä. Juuri tätä eivät muut koskaan ymmärrä. Minun on lähdettävä tästä heti järjestelyhommiin. Nyt ei ole aikaa jäädä piirtelemään. Sitä voimme harrastaa sitten Nipsun kanssa. Me olemme nyt 3. kerroksessa. Muumipeikon ja Niskuneidin huoneet ovat täällä. Minä taidan kuulla Muumipeikon kuorsausta. Ei kannata töniä Muumipeikkoa. Eihän siihen herää. On pidettävä kunnon meteliä. Ei, tässä on pieni jekku. Mutta minä en aio paljastaa sitä.
pieni jekku. Mutta minä en aio paljastaa sitä. No niin, hyvä, että heräät, Muumipeikko. Hyvää huomenta. Mitäs te täällä teette? Jokos on kevät? Kyllä, kevät on ollut jo kauan. Muumipeikko, ethän ole unohtanut, että sinun on tehtävä musiikkia kevätjuhliin. En. Miten minä sen olisin voinut unohtaa? Mutta minun on ensin syötävä jotakin. Sitten varmaan autatte minua säveltämään hienon laulun hemulofoonilla. Totta kai me autamme sinua, Muumipeikko. Tavataan sitten. Niin sä lähdät. Niiskuneiti nukkuu täällä. Ei, niiskuneidin kanssa pitää olla varovainen. Hänet pitää herättää linnun laululla. Hei niiskuneiti, talvi on mennyt ja on aika nousta ylös. Jaa, oi lintuja, oi kevät on siis saapunut. Kyllä, ja juuri oikeaan aikaan. Me olemme odottaneet ja odottaneet, että te heräisitte. Ovatko muut jo nousseet? Ne unohtivat herättää minut. No, täytyy heti käydä tervehtimässä heitä. Käy vaan. Me palaamme luoksesi ihan kohta. Hei, Muumipappa! Taasko sinä istut lepäilemässä? Vai istun? Etkös näe, että mietin suuria ja tärkeitä asioita? Jos ei ryntäile ympäriinsä kuin hattivatti, heti sanotaan, ettei tee työtä. No, voi se niinkin olla. Mutta eikä sinun pitäisi valmistella juhlan ilotulitusta? Juu, istun mietiskelemässä, minkälainen ilotulitus sopii parhaiten kevätjuhliin. Pitää tietysti olla aurinkoja ja tähtiä ja spiraaleja. Mutta on tärkeää myös, mitä värejä ja minkälaisia raketteja käytetään. Nyt taidan tietää. Tulkaa, mennään ilotulituskoneelle, niin saatte nähdä. Nyt valmistamme raketteja juhliin. Olen jo päättänyt, miltä ne näyttävät, noudatat vain piirustuksia. Sinun on tehtävä vähintään 3 rakettia, mutta ennen kuin aloitat tehtävän, ehdotan, että kokeilet konetta hetken aikaa. Vasemmanpuoleisella vivulla säädät väritelaa. Kun olet valinnut värin, paina väripainiketta. Silloin väri valuu putkea pitkin muottiin. Muista valita raketti ennen kuin valitset kuvion. Valinta tehdään oikeanpuoleisella vivulla. Nyt voit valita, millä kuviolla rakettisi täytät. Kas niin, raketti on nyt valmis.
Alhaalla on painike, jolla pääset käsiksi tehtävään. Haluan nyt, että seuraat ruudussa alhaalla vasemmalla sijaitsevaa piirustusta. Siinä on kuva raketista, jota sinun on käytettävä, sekä ilotulituksen väri ja muoto. Valitse nyt raketti, jossa on 3 raitaa, täytettynä vihreillä tähdillä. Sinulla on 30 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Sepäs oli hieno. Valitse nyt raketti, jossa on 1 raita, täytettynä sinisillä spiraaleilla. Sinulla on 30 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Miten hieno! Valitse nyt raketti, jossa on 1 raita, täytettynä vihreillä auringoilla. Sinulla on 30 sekuntia aikaa, joka alkaa nyt. Raketit taitavat jo riittää. Haluatko lopettaa nyt? No ei kun hyvät voinnit ja kiitos avusta. Erinomaista! Nyt meillä on ilotulitus, jota voimme käyttää juhlissa. Pannaan raketit tänne alas näyttöön. No hei Muumi! Tulimme auttamaan sinua sävellystyössä. No hyvä. Olen hieman huolissani siitä, ehdinkö tehdä laulun juhliin mennessä. Saat kyllä näyttää ensin, miten sinun mainio hemulofonisi toimii. Kyllähän minä. Hyvä. Kuuntele nyt tarkkaan, kun kerron, kuinka hemulofoni toimii. Näillä 3 painikkeella voit luoda erilaisia ääniä. Sävelmät soitat koskettimilla. Mustille koskettimille on tapahtunut jotakin talven aikana, sillä niillä ei voi soittaa. En ole kylläkään huomannut, että siitä olisi juuri haittaa. Käytettävissä on myös muita hauskoja ääniä, joita voit kokeilla sitten myöhemmin. Kun haluat nauhoittaa teoksesi juhlia varten, täytyy sinun painaa nauhoituspainiketta ruudun alareunassa. Kun nauhoitus on valmis, tai kun haluat vain muuten lopettaa musiikin, täytyy sinun painaa tätä pysäytyspainiketta. Jos haluat kuunnella äänitteesi, täytyy sinun painaa nuolella merkittyä toistopainiketta. Tämä oli minusta oikein soma pikkukappale. Tästä saat 4 pistettä.
Olet tehnyt hienon kappaleen. Haluatko lopettaa hemulofonilla soittelemisen nyt? No, sitten soitamme tämän laulun juhlissa. Kiitos avustasi. Hienoa! Juhlien musiikki on nyt kunnossa. Laitamme nuotit tänne alas. Piskuneiti, odota! Me tulemme! Saammeko me katsoa, mitä sinä puuhaat? Tämä on minun taikateatterini. Minä ajattelin laatia pienen näytelmän juhlille katsottavaksi. Haluaisitteko tulla minua auttamaan? Totta kai me haluamme! Teatteri on ihan mieletön! Eikä lumotuista nukeista koskaan tiedä, mitä ne keksivät. Tulkaa sitten lähemmäksi. Tämä on taikateatteri. Kaikki nuket ovat lumottuja ja keksivät itse mieleisensä näytelmän. Valitse napsauttamalla nuket, joita haluat käyttää, ja vedä ne näyttämölle. Tässä ovat yrmeä kuningas, ylpeä ritari, vaarallinen, mutta rakkauden kipeä lohikäärme, kivisöpö prinsessa ja ilkeä noita. Näytelmä alkaa, kun napsautat vasemmalla olevaa kolmikulmaista aloituspainiketta. Kun haluat lopettaa teatterilla leikkimisen, napsautat minua. Kiva nähdä, mitä nuket keksivät. Sinun pitää vetää ainakin 2 nukkea näyttämölle, jotta näytelmä voidaan esittää. Minusta näytelmästä tuli hieno. Voi, haluatko lopettaa puuhailun taikateatterin kanssa? Näitä nukkeja käytämme sitten myöhemmin juhlissa. Ajatelkaa, näytelmä on nyt esityskunnossa. Laitetaan nukke tänne alas. No hei, Nipsu! Miksi sinä olet niin surullinen? Olen luvannut muumimammalle tehdä kutsukortit juhlaan, mutta en keksi yhtään mitään. Haluaisin auttaa niin mielelläni. Älä huoli, Nipsu! Me autamme sinua tekemään kortit. Ihanko totta? Olette kilttejä. Aloitamme heti. Nyt teemme kutsukorttia juhlaan. Sinä ja minä. Reunoilla on paljon kuvia, joita voimme käyttää. Sen kuvaan valitset kuvan napsauttamalla ja vedät sen keskelle olevalle valkoiselle kortille. Voit vaihtaa tekstin kaksoisnapsauttamalla sitä. Jos haluat nähdä paremmin, miltä kortti näyttää, napsauta silmää täällä alhaalla. Jos sinun pitää pyyhkiä koko kortti puhtaaksi, napsauta pyyhekumia. Kun olet tyytyväinen korttiin, napsauta kynää, jotta minä voin katsoa, hyväksynkö sen. Meidän on tehtävä vähintään 5 korttia, sinun ja minun.
Kun haluat palata takaisin seikkailuun, napsautat vain minua. Juuri niin. Jos tietokoneeseesi on kytketty kirjoitin, voit yrittää korttien tulostamista. Yleensä se onnistuu. Sen kun aloitetaan. No mitä ihmettä? Emme ole tehneet vielä tarpeeksi kutsukortteja. Haluatko todella lopettaa? Sen kun aloitetaan. Katsotaas. Muumilaakson juhlat. Kyllä tämä kortti oli ihan kunnossa. Laitamme sen syrjään myöhempää jakamista varten. Minusta tämä kortti ei kelpaa. Kutsukortin kuvien pitää erota enemmän toisistaan. Siitähän tuli hieno kutsukortti. Pidämme sen vai mitä? Mahtavaa! Sinun ansiostasi ei muumiperheen tarvitse hävetä hölmöjä kutsukortteja. Tästä kortista minä todella pidän. Jos saisin tällaisen kutsukortin, tulisin oitisjuhliin. Myös siitä tuli erittäin hieno kortti. Meidän ei tarvitse enää tehdä enempää. Jos haluat palata seikkailuun, sen kun napsautat minua. Haluatko, että lopetamme kutsukorttien tekemisen? Selvä. Silloin käytämme niitä kutsukortteja. Mainiota! Me saimme kutsukortit valmiiksi. Laitamme ne toistaiseksi tänne näytön alareunaan.
Yritän valmistaa ruokaa juhliin, mutta haisuli on piiloutunut ruokakomeroon eikä suostu poistumaan. Nyt hän on alkanut lisäksi potkia tavaroita hyllyiltä. En tiedä, mitä oikein tekisin. Me voimme auttaa sinua. Minä tiedän, miten haisulista selvitään. No mutta sepä hyvä. Käykää peremmälle. Ajattelin, että olisitte auttaneet minua keräämään tarvikkeet ruokaan ja pelastamaan, mitä pelastettavissa on haisulin alaspotkimista aineista. Varokaa patoja ja kattiloita, etteivät ne putoa päällenne. Kerron teille, mitä aineksia haluan teidän noutavan. Voitte laittaa tarvitsemani ainekset tähän pöydälle, muut kiinni saamanne tavarat voitte laittaa lattialle. Teidän on kerättävä kaikki reseptin ainekset ennen kuin lähdette täältä. Pitäkää kiirettä, teillä on vain 3 mahdollisuutta. Jos ne epäonnistuvat, niin ruoka pilaantuu ja meidän on aloitettava alusta. Kyllä, kyllä. Nyt me lähdemme liikkeelle, emmekä jää tähän lörpöttelemään. Valitse seikkailusta yksi peli tai puuha. Täällä keittiössä voimme pelata muumien kanssa jätkän shakkia. Pelissä on saatava 5 rastia riviin. Valitse, kenen kanssa haluat pelata. Muumipeikon, muumipapan vai niiskuneidin. Minä seurailen sivusta. Nyt saat kovan vastuksen. Sinä voit aloittaa nyt. Mutta eihän tämä ole mahdollista. Nyt sinä voitat minut. Minusta sinä pelasit erittäin viisaasti. Muista, että tämä on vain leikkiä. Nyt Muumipeikko saa aloittaa. Luulenpa, että sinä voitat. Oletpas sinä taitava. No mitenkäs tämä nyt menikään? Annetaan niiskuneidin aloittaa. Voi, 1, 2, 3, 4, 5 rastia. Ai, nyt sinä voitit minut. Minusta oli hauskaa pelata kanssasi.